No joo, tämmöistä tää elämä on, hei. Kun isketään mikrofoni Timon käteen, niin muutun heti, alan esiintymään ihmisille. Pois se minusta täällä ulkopuolella tämän kamerakännykän, siis mikrofonin. Tämähän on minulla mikrofoni, tämä kamerakänny, älykänny. Joo, eli näinhän tää on, että vain tässä esiintyessäni minä olen tämä Timo. Täällä pimeydessä ei minua erota varjostakaan. Tällaista tää on, tää esiintyjän elämä. Kaksoiselämää, kuten kaksonen viettää. Haudasta kehtoon, kehdosta hautaan. Näinhän se on tämä elämä. Näin. Hyvää yötä.